No niin, kauriin kevätpukkijahdi alkuun 10 päivää aikaa ja pyssyn tuli ampumaan kohdille, eli kohdistelin Lapuan Naturalikselle. Ja ei mitään, otettiin hiukan kylmiä tuohon kauristauluun vielä, niin on sitten tuntumat kohdillaan reilu viikon päästä. Ei mitään, eletään ihan alkuiltaan vielä, niin tästä ehditään vielä hyvin pikkukerros kattelemaan. Tosi hyvin on näkynyt pukkeja nyt keväällä. Valinnanvaraa pitäisi olla runsaasti. Ei mitään, toivota, että jokunen pukki saadaan kevään mittaan nuritte. Ei mitään, lähdetään katsoa, jos vielä näkyisi jokuisia sopivia pukkeja kevään jahteja varten. Kerro, millainen tilanne oli. No niin, pukki löytyi täältä ja
Niin kuin äsken juteltiin, niin oli se pukki, mitä tässä niin kuin haettiinkin. On jo iäkäs pukki ja taantuvat saipet ja sopiva yksilö otettavaksi pois tästä alueelta, niin jää noille uusille parempisaiville pukeille sitten eviin tähän. Ei mitään, sitten lähdetään nylkemään. No niin, tuossa on pari kaurista syöpellossa sellainen 300 metrin matkaa sinun pukki ja lehmä. Ja lähdetään pikkuhiljaa hiippailemaan tätä ojavartta eteenpäin ja katsotaan ne ainakin tuolta kauempaa kukikareitiin, niin tuli tätä ojavartta suoraan vastaan, että voi olla, että jäädään tuohon johonkin penailemaan ja katselemaan, mutta ei mitään, kyllä vielä mennään ainakin 100-200 metriä lähemmäs. Katsotaan miltä alkaa näyttää, niin ei mitään. Katsotaan. Se pukki syö tuossa ojan rannassa 100 metrin matkaa. Lehmä on mennyt tosta ojasta yli. Katsotaan, toivottavasti pukki ei hyppää ojasta yli. Sitten on kyllä hiukan pahas toi
sektorilla. Melkein jäädään penailemaan tähän hetkeksi. Näyttää, että lehmä ainakin tulee tuota ojan toista puolta tänne päin, niin jos se pukki seurailisi tätä ojan tätä puolta. Odotellaan hetki tässä. No niin, oltiin tossa illan kierroksella ja tultiin jo kotiin, niin huomattiin ihan omalta kotipihalta, että tässä peltoaukella niin 2 kaurista karailee aika ympyrää ja päättelin heti, että siinä on varmaan pukki ja lehmä. Jotain kiimatouhua, ei nyt kyllä kiima-aika vielä pitäisi olla, mutta kuitenkin jahtas toisia siinä ja katteltiin siitä hetki kiikarilla, niin totesin se oleva sellainen pukki, kun tässä on kevään aikaa pyörinyt, nähnyt sen monta kertaa tosta kotipihalta ja ollut ihan talvesta asti asunut tässä. Silloin sellaiset sarvet, että piikkejä vähän sojottaa joka suuntaan ja ei ole mitenkään kauhean symmetriset, niin ajateltiin ottaa pois. Mulla on riistakamera kanssa tässä ihan lähettyvillä, niin siinä on näkynyt monenlaista pukkia, että on hurja kanta tässä. Tässä on tällainen iso peltosarja, missä näitä asustelee useampi hyvä pukki, niin tää oli nyt sitten ihan sopiva poistettava siitä laumasta. Ei mitään, päästiin hippailemaan suht lähelle tähän ja saatiin siitä pienten vaiheiden jälkeen laukauskin lähtemään, niin ei mitään, mennään katsomaan millainen pukki saatiin.
siitä, että aletaan olemaan valmiita kevätpukkikauteen. No niin, tultiin kaurisjahtiin ja äsken nähtiinkin joka tossa pukki alkas naarasta juoks perässä ja tää on semmonen alue, että tässä on kaveri istuttanut lehtikuusia tohon ja siinä käy yksi pukki. Todennäköisesti on toi sama, niin käy niitä sitten sarvillaansa tuhoamassa niin se olisi ihan hyvä poistettava kyllä, että kaverista siitä pyysi, että jos sen tulee paikka ja pystyy ampumaan ja mut pois vaan, niin käydään kattoo, että josko se tohon johonkin jäisi rauhoittua sillä, että lähdis kuulla lähettää liikkeelle. Lähdetään hiipiin. No niin, siinä oli äsken tosi siisti kuuspiikkinen pukki. Ei jos se mitä haetaan, niin ei ammuttu. 30 metriä matkaa, niin väturi olisi jopa voinut jäädäkin. Haukkuu vielä tossa puskan takana, mutta me jatketaan etsimistä, jos löytyy se oikea yksilö. Siellä on se mitä haetaan. Mennään hiipiin eteenpäin.
toisiksi viimeinen kaurisjahtipäivä ja nyt löytyi tämmönen keihässarvinen pukki. Söi tuossa ojan varressa ja lähdettiin Kallen kanssa hiippailemaan ja tultiin semmonen 200 metriä ja sitten oli niin tommonen niin laakeen pelto tuossa välissä, että ei päästy lähemmäs enää, niin joutui ottamaan tai ampumaan tosta. Matkaa oli semmonen 170 metriä, niin sai ampua kohtalaiselta tuelta. Pukki laukauksesta hyppäsi ja meni 15 metriä metän puolelle ja siitä löytyi hengettömänä. Ja tosiaan sarvet on tämmöiset tosi pitkät keihäsmäiset, piikkejä ei käytännössä ole ihan pienet taakse, eli todennäköisesti ei kovin kauniit sarvet olisi tullut. Ei mitään, kevätpukkijahti ihan onnistuneesti omalta osaltani purkkiin ja nyt lähdetään sitten vielä nylkemään pukkiin. No niin, siinä nähtiin muutama mukava tilanne viime kevään kaurispukkijahdeista. Ainahan se ei ole kuitenkaan noin helppoa, mitä se tuossa videolla näyttää, eli mekin ollaan Nikon kanssa eri metsästysseuroista, niin aina ei sitten vaan aikataulut täsmää ja päästä samoihin jahteihin, niin joudutaan yksin kuvailemaan ja touhumaan. Ja silloinhan se jahti menee sitten monin verroin vaikeammaksi. Sulla on silloin monta asiaa enemmän, mikä sun pitää ottaa huomioon. Ei siinä. Meillä on nyt pari esimerkkitilannetta tästä, niin ensimmäinen on 2 vuoden takaa Nikon ensimmäinen kaurispukki. Katsotaan miltä se tilanne näytti. No niin, sellainen. Pukki siinä eteni pello- ja metärajaa ja Niko seuraili kameralla perässä ja koitti siinä samalla vähän tähtäillä kiväärin kanssa. Mutta se on sit vaan usein että joko ammut tai kuvaat, että ei sit oikein jälkipolville kerrottavaa jäänyt tostakaan videosta. Et toki kauriista hiukan persettä näkyy vielä filmillä, mutta ei sitä oikein iloa irti enää saa. Laukaus oli viimeisen päälle ja kauris löytyi 20 metrin päästä, mutta olisihan se nyt mukava ollut filmillekin saada. No ei mitään, sitten on toinen tilanne tältä keväältä. Meikäläinen oli yksin jahdissa, Niko oli töissä ja ei siinä. Katsotaan millainen tilanne meikäläiselle kehittyy. No niin, siinähän meni sitten oikeastaan kaikki niin päin honkia mitä voi mennä. Eli ensin siinä tetsailin varmaan 0,5 kilometriä sen kaurin perässä. Kamaa oli enemmän kannossa kuin Intin täystaisteluvarustuksessa. Oli vähän muutamaa eri kameraa ja ampumatukea ja reppuja, kivääriä ja ties mitä. Pääsi sitten kuitenkin loppupeleissä siihen 100 metrin päähän pukista. Pukki söi hakkuaukeella ja ei mitään, mä mallailin kameraa siihen kohdilleen ja pyssyn tuelle ja tähteille, että on oikea pukki, että tota ammutaan ja ei siinä. Siinä sitten tähtäili ja katsoin, että nyt olisi kyllä hyvin kylkipäin ja sitten vilkasin vielä kameraa, niin huomasin, että eihän koko pukki ole edes kamerassa enää. Siinä sitten kääntämään kameraa kohilleen ja ei siinä, pukki uudelleen ristikkoon ja sitten jo hätiköisi sen verran ennen kuin pukki hyppää uudestaan pois, että vedi ensimmäiselläkin karvan verran alit.
näkyy hyvin videolla, kun kuula menee ja melkein pyyhkäisenä mahalta, mutta onneksi ei. Sitten pukki hyppäsi 2-3 askelta eteenpäin. Mä ajattelin, että no ei mitään. Se on vielä kamerassa, että se meni niin vähän eteenpäin. Vedin siihen nopeasti paikkolaakin, ei ollutkaan muutama sekunti siinä väliin ja pukki tippui siihen 10 laakin. Ja ajattelin, että no sehän meni hienosti, että saatiin edes sit toisella laakilla jäämään siihen paikkaan. Mutta sitten katsoin kamerasta, niin eihän se koko pukki sitten enää ollutkaan videolla siinä jälkimmäisen laakauksen aikaan. Niin eipä siitäkään sit oikein iloa irti saa. Harmi kyllä olisi ollut komea pukki saada videollekin. Nyt haluan kiittää kaikkia teitä katselijoita. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja palataan samoihin merkkeihin sitten taas lähitulevaisuudessa. Moro!